Todiin, nyt hyvää tiistai aamua. Tossa pelailtiin eilen tätä, mutta sitten tapahtui jotain, että tää ei toimi. Päästiin niin pitkälle, että tää tökkää ja jopa ei toimi. Enää toimi tämä peli. Harmittaa, kun ei päästä pelaan, tää oli uusi peli. Ei toimi. Toi. Sitten me päästiin pelaan. Sitten me saatiin tääkin toimiin, tai pelattiin tätä sitten pitkälle tässä. Aamu 5 asti tuli pelailtua tätä. Tossa ja tämmöstä muuten meni ihan mukavasti ilta tossa pelaillessa ja tällaista. Ja sitten mä tossa justiin aamutuimaan kattelin pienen pätkän tällaista. Eli tällaista, eli mikä tää on, kotijumppa kolmonen, jumppapallo, eli jumppapallolla tällaista jumppapallovideoa kattelin tossa hetki sitten, pienen pikkusen, mitä mä sanoisin tästä jumppapallosta, pallovideosta. Kyllä tää mun mielestä on 3/5. Ihan kohtalainen video, kohtalainen jumppapallovideo. 3/5. Ja tällaista, en tiedä yhtään mitä tässä sitten tänään touhuilisi. Tällä varmaan katsotaan nyt pelaillaanko kaverin kanssa vielä vai mitä tässä tänään tehdään. Ja aurinko paistaa mukaisesti ulkoilulle 5/5. Tuommoista. Nyt jalka on taas vähän parempi. Tuommoista. Jep, ei tässä sen ihmeempää kuin tällaista. Tästä nämä lomat menee mukavasti tässä ja ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Valvottua tuli, niin tuli valvottua kunnolla ja nukuttua 3,5 tuntia. Valvottiin 5 ja mä nousin 8:30. Vähän ennen puolta, joo. Se oli 8:30 kun nousin, niin 3,5 tuntia siinä tuli sitten nukuttua. 6, 7, 8 ja 8:30, 9, 3,5 tuntia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä. Tää.